No niin, tervetuloa tähän Valtran N-sarjan viereen. Mun nimi on Kalle Mattsson ja toimin Valtralla markkinointipäällikkönä. Ja ihan muutama sana tuorerehun korjuuseen soveltuvasta traktorimallistosta. Me valtralaiset ollaan kehitelty viime vuosina todella paljon uutuuksia tähän nurmirehun korjuuseen. Ja tässä takana meillä on N-sarja varustettuna kääntyvällä etunostolaitteella, mikä on ainutlaatuinen ominaisuus tuorerehun korjuuseen ja niittohommaan. Ja toinen jo vuosia tuttu varuste tuorerehun korjuus on Twintrack Taakseo-laite, joka näiden uusien Direct-mallien myötä, niin kuin tässä takana on saanut aivan uuden elämän. Eli enää ei ole väliä, tehdäänkö työtä eteen vai taaksepäin, niin me löydämme aina sopivat vaihtoehdot Valtralta. Kevyt perustraktori, paljon tehoa, ketterä, siinä perusominaisuuksia tuorerehun korjuuseen. Ja tosiaan N-sarjan lisäksi sitten T-sarja on 6-sylinterinen, mihinkä saadaan nämä täysin samat varusteet, ja niistä sitten saat lisätietoja Valtra myyjiltä.